Moi! Mä oon Erno Suomi-Vitalta. Tänään on monelle se koko vuoden rauhallisin ja odotetuin päivä. Mä haluan oikein lämpimästi kiittää kaikkia Suomi-Vitan joulukalenteriin osallistuneita. Ja jouluhan on tunnetusti semmoista antamisen aikaa ja sen takia me täällä Suomi-Vitalla aletaankin nyt käyttämään, arpomaan Suomi-Vitan matkalahjakorttia. On muuten parempaa kuin ne edelliset. Tulkaas kaikki piparille. Olisiko Pukillakin tähän loppuun jotain sanottavaa? Pukki. Niin. No toivotan taas lapsukaiset Suomi-Vitan asiakkaille oikein hyvää joulua! Hyvää joulua!